Huomenta. Kello on vähän yli 7. Mä oon menossa Lennun luo. Katsotaan miten meidän käy. Nyt me ollaan täällä Lennulla. Täällä on tämmönen autotalli. Moro. Huomenta. Sitten sä voit aukastaa ja katsotaan mitä löytyy. Löytyykö sieltä niinku kaikki kuntosalilaitteet? Sieltä löytyy vaikka mitä? Perinteinen autotalli täynnä romua. No niinhän se kuuluu. Kaikki mitä tarvitaan. Hyvä. Täältä löytyy tämmönen. Joo, täältä löytyy tämmönen. Pieni, mutta tiivis. Kaikki mitä tarvitaan meikäläisen aamutreeniin. No niin näyttää. Kohta tutustutaan niihin laitteisiin. No niin, sä lämmittelet sitten kahvakuulalla vai? Joo, tää on yksi parhaita liikkeitä meikäläisen mielestä. Kahvakuulahan on semmonen... Jos pitäisi yksi liike valita, niin se kahvakuulan perusheilaus. Niin, se on totta. Sulla on monta eri kuulaa. Täällä on, nyt sulla on 20 kädessä, sitten on 16, 12 ja sitten on pienempiä. Joo, kyllä. Sitten mulla on tuolla takapihalla vielä 24. Okei. Sä et ole vielä tuonut sitä. Eikö pitää olla takapihallakin jotain? Aurinko paistaa kivasti ulkona. Niin Okei. se on kiva tehdä sellainen pelkkä kahvakuula. Tää toimii hyvin. Lämmittely. Noniin, nyt me ollaan täällä menossa sitten treenin päätteeksi vielä vähän juoksemaan polkuja. Täällä on Lennulla tämmönen 50 kilsaa pitkä takapiha. Pieni takapihametsä. Niin. Lampinen, järvinen. Joo, eli Käydään vähän lammen ympäri juoksemassa tossa. niin, et ensin tuonne tiukka jalkareeni ja sitten siihen vähän vielä niinku polkujuoksua, niin katsotaan. Mutta ihan hyvä sää tähän sattui nyt. Että aika hyvä aamutreeni. No niin, täältä löytyy tämmönen aika kiva maasto. Kyllä. Tää on varsin mainio ympäristö juosta näin aamupäin. Aamuaurinko. No ihan jees. Jatketaanko? Jatketaan. Näytäs vähän mallia. Meillä on nyt sitten lenkki tehty. Juostiin tuolla mettässä. Mä just pysyin perässä, mutta Lennu herrasmies ja odotti. Nyt on sitten, sä kerroit, että parhaimpina viikkoina sä pystyt treenaamaan 4-5 kertaa. Kyllä. Mutta joskus se jää 1-2 ja matkoillakin sä pyrit ottamaan mukaan aina jotain liikuntakamoja, että hotelleissa nykyisin aika lailla on niitä kuntoiluhuoneita. Kyllä. Se on aika hyvä, koska sullakin matkustamista on, niin jos ei niitä huomioisi, niitä reissuja, niin silloin se reenimäärä jäisi vähemmäksi ja olotila ei välttämättä olisi noin virkeä. Kyllä, pakko suunnitella vähän etukäteen. Ja mulla on jotenkin toiminut aamutreenit tosi hyvin. Se on ainoa aika päivästä. Semmonen oikeasti rauhallinen, kun ei ole sitä perushärdelliä. Ja sit kun tekee sopivan treeni kulloisenkin fiilikseen, niin saa ihan törkeä hyvää potkua koko päivä. No joo. Sit voi iltaisin olla perheen kanssa tai tehdä jotain muuta harrastuksia. Ei tarvitse miettiä, että miten kunto voi, kun se voi tälleen ihan tosi hyvin. Juuri näin. No niin. Ja sit sä sanoit, että kun teillä on tulossa uusi koti, niin sinne tulee sitten ihan kuntoiluhuone. Kyllä, toi autotalli on talvella. Sortsin jalassa vähän epämukava siirtää ulkokautta. Sinne tulee sitten vähän samantyyppinen tommonen irtopainoilla varustettu sali. Okei, no niin. Hei, kiitoksia. Kiitos. Tää oli vallan hauska mennä sille aurinkoon, että näkee. Niin, vallan hauska harjoitus ja mä kirjoitan vielä sitten ylös nämä sun treenit, niin muutkin saa samat vinkit. Hyvä, että. Kiitoksia. Kiitos. Tulin tähän kotiin vielä venytteleen, kun mä
mietin, että venyttelyt meiltä jäi pois, mutta mä veikkaan, että se Lennu sitten kotona, kun se pääsi kans kotiin, niin siinä varmaan sitten sisätiloissa alkoi venyttelee ja sitten meni suihkuun, vai mitä luulette? Sitä ei kannata jättää pois, meinaan aika tukalaksi voi käydä olo, jos tekee paljon istumista eikä sitten pidä lihashuollosta huolta. Mutta aika mukava oli nähdä tuo, että tuollainen kiireinen bisnesmies on keksinyt hoitaa sen harjoittelun sillä tavalla, että se tapahtuu siinä kotona, että mitään ylimääräisiä 15 minuutin matkustamista kuntosalille ja takaisin ei ole, vaan että kun on puoli tuntia aikaa käyttää omaa hyvinvointiin, niin sitten käyttää sen tuolla lailla tehokkaasti, että siirtyy omaan autotalliinsa treenaamaan ja sitten takapihalle juoksemaan, että se on sitä nerokkuutta, että löytää ne jutut ja oman tavan liikkua. Hyvä Lennu!